Merkitseekö Suomen ja Yhdysvaltain puolustusyhteistyösopimus käytännön turvatakuita tilanteessa, jossa Naton päätöksentekokyky syystä tai toisesta halvaantuisi? Verkkoutisten asiakysymys videohaastattelussa ulkopoliittisen instituutin johtava tutkija Charlie Salonius-Pasternak. Mediatietojen mukaan Suomen ja Yhdysvaltain puolustusyhteistyösopimus, tämä DCA-sopimus, on aivan loppusuoralla. Ö, minkälaista tietoa sinulla on, ö, milloin tämä sopimus voisi olla valmis poliittiseen käsittelyyn? No, Ruotsilla näköjään se on, on kirjaimellisesti tänä viikkona, ensi, ensi viikolla öm, Suomessa taas on puhuttu siitä, että se saataisiin valmiiksi 2024, mutta se varmaan sisältää se arvio sen, että se on poliittisesti käsitelty eduskunnan hyväksymä. Vaikea sanoa. Useinhan on niin, että ennen vuoden loppua halutaan saada asioita valmiiksi ja sitten se voitaisiin käsitellä ensi vuonna, mutta, mutta mitään syvällisempää tietoa ei siitä muuten ole. Niin sanoit valmiiksi 24, mitä tarkoitat? Niin, että se olisi vain ei neuvoteltu, vaan että se on poliittisesti myös hyväksytty ja saatettu voimaan Suomessa silloin. No luuletko, että Ruotsi ehtii tässä ennen Suomea? Täysin mahdollista. Ruotsi ehkä tavallaan tarvitsee sitä enemmän kuin Suomi tässä vaiheessa. Se ei tietenkään ole virallinen liittoutuminen, mutta Ruotsin näkökulmasta, niin, kun he eivät ole NATO-jäseniä vielä, niin, ehkä se on mukava tällainen lisä psykologinen turva. No mennään tähän itse puolustusyhteistyösopimukseen. Sen perusideahan on purkaa esteitä siltä, että amerikkalaiset voisivat varastoida tänne Suomeen materiaalia ja toimia myös meidän maaperällämme sotilaallisessa kriisissä. Onko tässä käytännössä kyse siitä, että Suomi saa käytännön turvatakuut maailman suurimmalta sotilasmahdilta tilanteessa, jossa esimerkiksi Naton päätöksenteko syystä tai toisesta halvaantuisi? Nämä pitää oikeastaan erotella se Turvatakuu tulee osana, tai kun on Yhdysvaltojen liittolainen, ja se tulee Euroopassa Naton suhteen. Yhdysvalloilla on Aasiassa taas tällaisia kahdenvälisiä liittolaissuhteita. Euroopassa, jos haluaa olla Yhdysvaltojen liittolainen, se Naton kautta. Sieltä tulee se poliittinen sitoumus. Sitten DCA-sopimus on käytännössä sen toimeenpanon jouhevoittaminen, äh, mahdollistaminen. Se muun muassa mahdollistaa sen, että äh, Yhdysvallat käyttää kongressin hyväksymiä rahoja infrastruktuurin rakentamiseen tai kehittämiseen Suomessa, ää, niin, niin DCA on enemmän tämä niin toimeenpanon helpottava ja mahdollistava, mutta se poliittinen sitoumus tulee kuitenkin sitten NATO-jäsenyydestä, vaikka NATO ei olisi se toimiva ää, organisaatio kaikissa tilanteissa. Olisiko Suomen asema turvaton ilman tätä DCA-sopimusta? Ei. Ää, osittain koska Suomi on rakentanut turvallisuutta ja puolustustaan monenkeskisesti eri verkostoilla, oma puolustus, oma kokonaisturvallisuusnäkökulma ja sitten NATO-liittolainen. DCSO-sopimus helpottaa yhteistyötä juuri Yhdysvaltojen kanssa, muuten se ei tavallaan liity NATO-jäsenyyteen mitenkään. No jos ajatellaan tätä Naton päätöksentekokykyä, tässä on nyt nähty, kun Suomikin haki NATO-jäsenyyttä ja Ruotsi haki, niin erilaista venkoilua Turkin ja Unkarin suhteen ja myös tämä Naton viidennen artiklan käyttöönotto, sehän vaatisi yksimielisen päätöksenteon. Onko tässä jonkinlaisia riskejä, että Nato ei kykenisi toimimaan? Ehdottomasti on. Äh, etenkin, jos on kyse jossakin muusta kuin Massiivista hyökkäyksistä, kuten näimme 22 ä, Venäjän, Venäjältä Ukrainaan, tietenkin on. Ja sen takia Suomi on juuri halunnut syventää yhteistyötä Yhdysvaltojen kanssa, ä, Ruotsin, Norjan kanssa kahden välisesti Myös tämä niin kutsuttu Jeff ä, Joint Expeditionary Force-yhteistyötä Britannia vetää, mutta käytännössä kaikki Pohjois-Euroopan maat ovat jotenkin siinä mukana. Ä, juuri tästä syystä, että se poliittinen liittolaisuus, tulee Naton kautta kuka on se ensimmäinen toimija, se on luultavasti joku muu tästä niin liittolaisuusverkostosta, eikä NATO. NATOlta kestää hetken kuitenkin reagoida, ja tietyissä tapauksissa voi tietenkin olla niin, että yksittäinen NATO-jäsen estää NATOn kokonaisvaltaisen reaktion, mutta sehän ei yhtään tarkoita, etteikö toinen EU-jäsen tai NATO-jäsen voisi tukea ja tehdä yhteistyötä Suomen kanssa. No mennään vielä tähän Naton viidenteen artiklaan. Sehän periaatteessa kyse on siitä, tai on kirjattu siihen artiklaan, että, että jos jäsenmaahan kohdistuu aseellinen hyökkäys, niin se velvoittaa muut jäsenmaat siinä tilanteessa puolustamaan ja yhdessä toimimaan. No nyt kun katsotaan maailmaa, niin ollaan aikamoisessa muutoksessa. Meillä on hybridiuhkia, esimerkiksi Itämeren kaasuputken kaltaisia Miten näet, onko NATO valmis toimimaan tällaisissa tilanteissa tai voiko tätä viidettä artiklaa käytännössä näihin soveltaa? Äh, voi. NATO ja Naton edustajat ovat eksplisiittisesti sanoneet, että jos kyberhyökkäys isku on tarpeeksi vakava, aiheuttaa kuolonuhreja, merkittävästi vaurioittaa infrastruktuuria, se voidaan laskea tai sitten energiainfrastruktuuriin liittyvä vastaava hyökkäys. Äh, se menisi samaa tavallaan, reittiä kuin normaalisti. Eli ää, Brysselissä pitäisi kokoontua. Usein puhutaan artikla 4 keskusteluista, konsultaatioista, jonka perusteella sitten ehkä mennään artikla 5. Tai kuten 9-11 suhteen, niin, niin suoraan tar tavallaan artikla 5. NATO on miettinyt näitä asioita jo aika monta vuotta. Ää, itsekin olen ollut mukana tilanteissa, missä ennen Venäjän laajentunutta hyökkäystä Ukrainaan Natossa mietittiin, että mitä kaikkea näistä hybridiuhuista voisi tehdä, pitäisi tehdä. Ja hyvin usein tultiin siihen johtopäätökseen, että ehkä voidaan marginaalisesti tehdä jotain, mutta suurin osa sitä oikeasta varautumisesta on kansallisella tasolla tai EU-ssa tehtävää. Niin se alleviivaa vain Naton ja EUn yhteistyön kehittämisen merkitystä, jotain mitä Suomi tietenkin vain EU-jäsen hajo hyvin paljon, niin, niin itse näkisin, että ehdottomasti Natolla on resurssit, on poliittinen mandaatti jotenkin reagoida, mutta se pitää käytännössä varmaan tehdä sitten EUn ja jäsenmaiden kautta ja kanssa, eikä vain Nato yksin. Hyvä, kiitos haastattelusta. Kiitos.